Koska nythän kaikki suunnilleen kerää niitä kannattajakortteja. Jussi halla sanoi suoraan, että hän on kansanliike hänen takana, hän on perussuomalainen ja hän hakee perussuomalaisten presidenttiehdokkaana. Suora selkeästi, ryhdikkäästi, niinhän se on. Mun mielestä oli hieno. Haaviston en ymmärrä, kun hän on kahdessa edellisissä presidentinvaaleissa ollut vihreiden ehdokkaana ja nythän on yhtäkkiä sitoutumaton. Kaikki hän tietää, että hän on vihreiden ehdokas. Että pitäisi olla sanoa suoraan, että hei, mä lähden vihreiden ehdokkaana. Mä en ymmärrä, mitä Haavisto tällä yrittää ajattakaa. Toinen on Reeni, että hän on keskustan. Keskustan on profiloitunut. Että hyvin mielenkiintoista, että minkä takia he nyt haluaa näitä kannattajakortteja kerätä. Onko se sen takia, että haluaa luoda mielikuvaa siitä, että he ovat sitoutumattomia? Eiväthän he käytännössä ole sitoutumattomia.